Urheiluautosta on tunnettu Porsche vastaan valtaviran kysyntään tuomalla markkinoille sporttisen katumaasturi Macanin. Auton keulan muotoilussa on huomattavissa yhtäläisyyksiä isoveli Cayenneen ja takaosan muotoilu muistuttaa hivenen legendaarista 911. Testattavana meillä on Macan S-Diesel, jonka konehuoneessa pyörii 3-litrainen V6 turbodiesel, joka tuottaa 258 hevosvoimaa teho ja 580 Nm väännön. Odotukset auton suhteen on kovat, joten lähdetään ajaa. Ajoasento täällä on poikkeuksellisen matala citymaasturiksi, antaa heti sporttisen vaikutelma ja hyvät säädöt löytyy sekä ratista että penkistä. Kojetaulu on poikkeuksellisen matala, suurin osa napeista on sijoitettu keskikonsoliin, alkuun näyttää vähän sekavalta. Alareunassa on kuitenkin selkeästi napit ajamista varten ja yläreuna on pyhitetty sitten ilmastointilaitteen säädöillä. Ja porschemaisen tyyliin virta-avain löytyy ratin vasemmalta puolelta. Komforttiasetuksilla moottori pyörii hyvin matalilla kierroksilla. Sisätiloihin kantautuu ainoastaan hiuksen hieno matala V6 murina. Ohjausvaste ei ole säädetty liian kevyeksi. Täällä on sopiva jäykkyys ratissa ja samalla antaa hyvää tuntumaa. Jousituksen on löydetty hyvä kompromissi sekä jämäkkyyttä että mukavuutta. Alusta on hyvin tukeva, mutta kuitenkaan ei ole liian jäykkä. Voidaan ajaa huoletta tuosta terävien kanttikivien yli ja se ei välity yhtään sisätiloihin. Ja nyt kun me ollaan Porschella liikkeellä, niin eiköhän me lähdetä ajaa vähän urheilullisemmin. Kytketään täältä Sport-asetuksen päälle. Sen huomaa välittömästi, että kaasun reagointi terävöityy ja ohjaus nopeutuu. Sitten pistetään vielä alustaa pikkusen jäykemmälle. Mennään tuonne Sport Plus-asetuksiin, jolloin tämä auto tuntuu todella jämäkältä. Helposti tulisi mieleen, että dieselin moottori ei välttämättä sovi urheiluautoon, mutta kyllä tämä taas murtaa niitä mielipiteitä. Moottori toimii laajalla alueella, reagoi välittömästi kaasun painamiseen. Vääntö on 580 Nm, niin sehän on enemmän kuin tarpeeksi. Ja tosta kun mennään vähän vauhdikkaammin kantin ylitteen, niin saadaan autoa hetkellisesti jopa 2 pyörällä. Ei ikinä usko sitä tässä olla katumaasturilla liikkeellä. 7-pykäläinen kaksoiskytkin automaatti vaihtaa niin terävästi ja oikea-aikaisesti, että täällä ei välttämättä edes kaipaa ratin takana olevia läpysköitä. Porsche on todella panostanut nelivetojärjestelmään. Koko ajan tilanteen mukaan järjestelmä haistelee, että missä sitä vetoa tarvitaan. Ja siinä on onnistuttu, sillä vetosuhteen muuttamisella on käytännössä kokonaan pystytty poistamaan aliohjautuvuus autosta. Kaarteessa mentäessä kaasulle veto siirtyy enemmän taka-akselille, joka sitten saa samalla kääntyyn auto ja tää ei oikeastaan puske yhtään. Porschen jarrulle täytyy kyllä nostaa hattua, vaikka painava auto on kyseessä yli 1800 kiloa, niin jarrut on erinomaiset. Pitkä vasen, voidaan lähestulkoon mennä kaasupohjassa, oikea eturengas pikkusen ulisee, mutta ei yhtään lähde puskeen. Iskari pattiin, lappu lattiassa, sitä ei edes huomaa. Auto on kuin liimattuna rataan kiinni ja jousitus tekee vaan työssä. Otetaan ESC-testiin 80 vauhtia. Ja myös tässä korostuu terävä ohjaus. Auto muuttaa suuntaa kuin salaman iskusta perään kuin naulattuna tiehen. Tästä on vaikeaa parantaa autoa ESC-testiin. Ja täältä kun löytyy myös offroad-nappi, niin kyllähän me käydään maastossa. Nyt me ollaan ristiriipunnossa ja katsotaan, kuinka nopeasti nelivetojärjestelmä jakaa voimaa pitäville pyörille. Tästä kun lähdetään kaasuttaa, niin ruksutus alkaa kuulua jonkinasteinen viive ennen kuin voima siirtyy oikealle pyörille. Tilanteesta selvittiin, mutta ei ihan täysverinen maastoauto kuitenkaan. Odotukset oli kovat ja täytyy sanoa, että Macani lunasti ne kyllä täydellisesti. Ajettavuuden osalta mä en keksi oikeastaan mitään parannettavaa. Katumaasturiksi voisi sanoa, että käsittämättömän urheiluautomainen ajettava.